Terve vaan, mä oon Santio Jenna ja esittelen tässä Jokioisten seurakunnalle tuottamani diasarjaoppaan, jossa selitetään selkokielellä, miten huijausten kohteeksi joutumista voi välttää. Sisältöluettelo meiltä näkyy siinä. Käydään läpi erilaisia aiheita, jotka nykypäivänä koskettaa tosi suurta osaa kansasta, ja kyberliitännäisen rikollisuuden jatkuvasti moninkertaistuessa aina vaan useammat ihmiset joutuu huijausyritysten kohteiksi niin yksityiselämässä kuin työtehtävissäkin. Käydään tässä toimintaohjeet, miten tulee toimia, kun on havainnut tullensa huijatuksi. Siitä, minkälaisia erilaisia identiteettivarkauksiin pyrkiviä kalasteluita esimerkiksi löytyy, millaisia on huijauspuhelut, romanssihuijaukset, hyväntekeväisyyshuijaukset, verkkokauppahuijaukset. Ja sitten todetaan, että auttavia tahojakin löytyy, kun on tilanne paha. Aloitetaan siitä, miten tulee toimia, jos huomaa, että on joutunut tai voinut joutua huijauksen uhriksi. Ensimmäisenä pitää lopettaa huijarille viestittely ja muu kommunikaatio sekä muistaa, ettei mitään kommunikaatiomateriaalia saa poistaa, jotta ne voidaan näyttää viranomaisille sellaisenaan. Jos on osaamista tai saa apua, kannattaa ottaa näyttökuvat keskusteluista todisteeksi, koska on riskinä, että huijari poistaa viestejä jälkikäteen. Muistilistan seuraava askel on ottaa yhteyttä omaan pankkiin, koska useimmiten huijauksiin liittyy taloudellinen puoli ja esimerkiksi tunnuksia tai PIN-koodeja voi olla urkittu jotain kautta. Pankin asiakaspalvelu osaa auttaa näissä tilanteissa nykyään hyvin ja he päättävät tarvittaessa sulkea maksukortit ja verkkopankkitunnukset. Näin voidaan estää niitä lisävahinkoja. Sitten kannattaa tehdä rikosilmoitus poliisille. Lisäksi on hyvä vaihtaa salasanat kaikkiin tärkeisiin palveluihin, kuten sähköpostiin, jos on riski, että näitä tietoja olisi päästy urkkimaan huijauksen yhteydessä. Sitten tilanteeseen kannattaa hakea tukea esimerkiksi rikosuhripäivystyksestä, Mieli ry:stä tai kirkon diakoniatoimesta. Kirkolla on myös päivittäin palveleva keskusteluapunumero. Näiden yhteystiedot kerrotaan tässä esityksessä tuolla myöhempänä tarkemmin. Sitten, mikäli on tapahtunut tällainen vahinko, niin kannattaa varautua myös lisäkalasteluun. Jos joitain tietoja on vuotanut jo, voi olla, että rikolliset alkaa ottaa yhteyttä eri tahoina esiintyen ja yrittää kaivaa lisää tietoja, esimerkiksi tehdäkseen identiteettivarkauden tai vaikka luvaten apua tilanteeseen ja käytännössä viedä sitten tuhkatkin pesästä niin sanotusti. Älä tällaisessa tilanteessa anna mitään tietoja puhelimitse ilman, että tiedät itse soittaneesi esimerkiksi puhelinoperaattorille tai sähköyhtiölle, jotka tarvitsevat toisinaan esimerkiksi henkilötunnuksen asiakastietoihin päästäkseen. Onneksi tämäkin on vähentynyt ja useimmissa yrityksissä pystyy asioimaan asiakasnumerolla sen sijaan. Kun tällainen jonkin tyyppinen huijaus on jo tapahtunut, on mahdollista, että omat henkilötiedot on päätyneet rikollisten käyttöön osittain tai kokonaan. Näitä tietoja voidaan käyttää identiteettivarkauksiin, lainojen ja luottojen ottamiseen varastetuilla henkilötiedoilla ja vastaavaan toimintaan. Huijarit voivat ottaa yhteyttä esimerkiksi puhelimitse tai viesteillä ja yrittää saada lisätietoja. He voivat esiintyä pankin, viranomaisen tai yrityksen edustajina. On tärkeää muistaa, että oikeat viranomaiset eivät pyydä arkaluonteisia tietoja eikä ainakaan salasanoja puhelimitse. Tuntemattomiin ei yleensä kannata myöskään soittaa takaisin, jos sellainen on jäänyt vastaamatta. Yksi ongelma on, että edelleen toisinaan viranomaistahot, kuten poliisit tai lääkärit, joutuu joskus käyttämään tuntemattomalla numerolla soittamista kontaktoidakseen ihmisiä. Näissä tilanteissa he eivät kuitenkaan kysele henkilötietoja.
Ja jos tiedät, että odota soittoa lääkäriltä tai poliisilta, niin osaat suhtautua varovasti. Kuitenkin toisinaan on ihan tärkeää vastata soittoihin, koska kyse voi olla esimerkiksi läheisellesi tapahtuneesta onnettomuudesta, josta sinulle ilmoitettaisiin. Hyvä tapa varmistua soittajan oikeellisuudesta on katkaista alkuperäinen vastattu puhelu ja soittaa itse sen taho viralliseen numeroon, joka sanoo sinua tavoitelleen. Älä kuitenkaan soita numeroihin tai paina linkkejä, jotka tulee missään viesteissä sinulle mailiin tai tekstiviestinä, vaan tarkista aina oikea numero taho viralliselta verkkosivulta. F-Secure on luotettava toimija, jonka verkkosivulta löytyy tällainen työkalu, joka tarkastaa verkkoa ja etsii, onko sinun sinne haettavaksi syöttämiä tietoja löydettävissä verkkoalustoilta. Huijauspuhelut on nykyään hyvin yleisiä, mutta niitä voi myös ehkäistä. Puhelimen asetuksista voi estää tuntemattomat soittajat tai suodattaa häirikköpuhelut. Lisäksi operaattorit tarjoavat palveluita, joilla voidaan estää ulkomailta tulevia huijaussoittoja. Myös erilliset sovellukset voivat auttaa tunnistamaan epäilyttäviä numeroja, kuten kilpisovellus, jonka voi ladata virallisesta sovelluskaupasta. Tässä samassa nyt esiteltynä Suomen asiakkuusmarkkinointiliiton kieltopalvelu, jolla saa vähennettyä numeroon kohdistuvia myyntipuheluja. Kannattaa tutustua tuohon diassa näkyvään osoitteeseen aiheesta. Sieltä löytyy palvelun käyttöehdot ja kerrotaan toimintaperiaate. Epäilyttävän puhelinnumeron taustatietoja voi usein myös tarkistaa telemarkkinointikielto.fi-palvelusta. Jos puhelu tuntuu epäilyttävältä, sen voi aina katkaista. Yleensä mitään ei tarvitse hoitaa heti puhelimessa ehtimättä ajatella ensin. Kuten aiemmassakin todettu, on tärkeää uskaltaa vastata tuntemattomiinkin numeroihin, koska edelleen on mahdollista, että niillä tavoitellaan ihan oikeallakin asialla ja saattaa olla myös hyvin kiireellistä asiaa. Jos se vastattu puhelu onkin hölynpölyä tai kyselee henkilötietoja, voit aina katkaista puhelu ilman selityksiä epäillessäsi huijausyritystä. Romanssihuijauksessa rikollinen luo valheellisen identiteetin ja alkaa rakentaa luottamusta uhrin kanssa. Tämä voi kestää viikkoja, kuukausia tai vuosia. Lopulta huijari pyytää rahaa tai muuta hyödykettä, usein vedoten hätätilanteeseen, kuten sairauteen tai matkustamiseen. Tällaiset huijaukset voivat olla erittäin uskottavia ja kohdistuvat usein yksinäisiin ja luottavaisiin ihmisiin. Romanssihuijauksen uhriksi joutumista ei pidä hävetä, vaan tällaisen huomatessa on otettava reilusti yhteys poliisiin ja haettava tilanteeseen apua. Joskus käy niin, että uhrin läheiset huomaa tilanteen ennen kuin uhri itse. Jos siis läheisesi ovat huolestuneita uudesta tuttavuudestasi, kannattaa pysähtyä miettimään, onko hän oikea ihminen ja oletko siirtänyt hänelle rahaa tai muita hyödykkeitä. Nettideitti-turva-hanke oli muutaman vuoden projekti, jolla tuotiin tietoisuuteen romanssihuijausten tunnusmerkkejä ja annettiin ohjeita uhreille. Hankkeen sivut on edelleen olemassa ja sieltä löytää edelleen validia tietoa. Kannattaa käydä lukemassa nettideitti-turva.fiissä. Huoleen läheisten mahdollisesta huijatuksi tulemisesta löytyy lisätietoa ja toimintaohjeita Kyberturvallisuuskeskuksen sivuilla. Huijarit voi esiintyä avustusjärjestöjen työntekijöinä ja pyytää rahaa erilaisiin tilanteisiin. He voi kertoa esimerkiksi potilaista, matkakuluista tai ongelmatilanteista. On tärkeää tietää, että aidot järjestöt eivät pyydä rahaa yksityishenkilön tilille tai henkilökohtaisiin tarkoituksiin. Lääkärit ilman rajoja on varoittanut tällaisesta yleistyneestä huijauskuviosta, jossa vieraassa maassa auttamassa oleva lääkäri ei pääsisi poistumaan maasta, jos ei saa lahjoitusrahaa sattumanvaraisesti kontaktoidulta nettitutultaan. Jos haluat lahjoittaa, tee se aina suoraan virallisen kanavan kautta.
Verkkokauppahuijaukset ovat hyvin yleisiä sekä yleistyviä. Siksi ennen ostamista kannattaa tarkistaa, että yrityksen tiedot on selkeästi esillä ja että kyseessä on oikea yritys. Tarkistuksen voi hoitaa julkisista yritystiedoista Y-tunnuksella ihan verkkohaulla, Googlen tai vastaavaan hakupalveluun kirjoittamalla. Epäilyttävän halvat hinnat ovat usein merkki huijauksesta, myös huonosti kirjoitettu sivusto voi olla varoitusmerkki. Kuitenkaan esimerkiksi sivuston asiakasarvosteluihin ei kannata luottaa ehdoitta, osa niistä voi olla väärennettyjä eli ei aitoja asiakaskokemuksia. Suomalainen tai eurooppalainen kuluttajansuoja ei yleensä ole sovellettavissa, jos tavaroita tilaa kauempaa maailmalta tai epäaidosta yrityksestä. Jos haksahdat tällaiseen kaupantekoon epäaidosta yrityksestä, poliisin neuvonta on yleensä oikea osoite alkaa selvittää asiaa. Kun kauppaa tehdään yksityishenkilöiden välillä, riskit kasvaa entisestään. Turvallisinta on maksaa vasta silloin, kun näkee tuotteen itse ja noutaa se itse. Huijarit voivat myös lähettää linkkejä, jotka näyttää maksupalveluilta, mutta ovatkin tietojen kalastelua. Huijaus voi kohdistua myös myyjään, esimerkiksi väärennetty maksukuitti voi näyttää ihan aidolta. Samoin toimitushuijaukset kohdistuu yhtä lailla myyjiin sekä ostajiin. Pitää aina muistaa käyttää vain kauppa-alustan aitoja oikeita maksupalveluita ja siellä kerrottuja kaupankäyntitapoja, eikä hyväksyä niiden ulkopuolelta olevia toimituspalveluja tai rahansiirtoja. Kuitteihin ei pidä luottaa, niitä on liian helppo väärentää. Myydessäsi tuotteen odota raha tilille ennen lähettämistä. Ostaessasi tuotteen keskustele mielellään myyjän kanssa todetaksesi, onko hän oikea ihminen. Sen jälkeen voi sitten toivoa parasta, että tuote tulee perille. Jos et saa tuotetta, vaikka olet sen maksanut, rikosilmoitus on oikea tapa toimia. Siitä huolimatta, että menetys olisi pieni sinulle, hän on voinut tehdä saman sadoille muille, jolloin yhdessä teidän ilmoituksistanne tulee isompi kokonaisuus käsiteltäväksi. Huijauksen uhriksi joutuminen voi tuntua raskalta ja herättää häpeää tai syyllisyyttä. On kuitenkin tärkeää muistaa, että kuka tahansa voi joutua huijatuksi nykyisillä hyviksi ja aidonoloisiksi hiotuilla tekniikoilla. Apua ja tukea on saatavilla, eikä tilanteen kanssa tarvitse eikä saa jäädä yksin miettimään. Elämä jatkuu kyllä huijauksen jälkeenkin, mutta huomattavasti helpommin, kun saat heti tarvittavat neuvot ja avut. Monet huijaukset ovat ammattimaisesti toteutettuja, kyse ei ole uhrin ominaisuuksien heikkoudesta, vaan rikollisten taidoista. Tässä on koottuna listana tärkeitä auttavia tahoja yhteystietoineen. Tämä voi vaikka tulostaa jääkaapin ovea. Jos saat rahaa tuntemattomalta ja sinua pyydetään siirtämään ne eteenpäin, kyse voi olla rahanpesusta, jossa rikollisesti saatua rahaa kierrätetään puhtaaksi toisten ihmisten tilien kautta. Tulee muistaa, että tämä on rikos myös, vaikka toimisi tietämättä rahan alkuperää. Nykyään huijauksissa käytetään myös tekoälyä, jolla voidaan muokata esimerkiksi aidon ihmisen kuvaa tai puhetta eri ympäristöihin ja väärennettyihin yhteyksiin. Esimerkiksi video tai puhelu voi näyttää ja kuulostaa täysin aidolta ihmiseltä. On tärkeää varmistaa asiat aina suoraan henkilöltä toisessa kanavassa ennen mitään muuta reagointia. Tärkeintä arjessa on aina pysähtyä hetkeksi ennen kuin toimii. Huijarit yrittävät usein luoda kiireen tunteen, jotta ei ehtisi ajatella. Tarkista aina, kuka on yhteydessä ja varmista asia tarvittaessa toista kautta. Yleensä, jos jokin tuntuu oudolta, se kannattaa tarkistaa. Alleviivaten vielä tärkeitä kohtia esityksestä.
Älkää luottako kiireen tuntuun, jonka rikolliset yleensä yrittävät saada aikaan. Varmentakaa taloudellisia tai sähköistä tunnistautumista vaativia toimenpiteitä vaativat yhteydenotot eri kautta kuin mistä ne ovat tulleet. Varmistakaa numeroiden oikeellisuus tahojen virallisista yhteystiedoista. Älkää käyttäkö linkkien tai viestien yhteystietoja. Tässä vielä tekijän kiitossivu. Esityksestä saamaanne tietoa kannattaa jakaa eteenpäin muillekin, erityisesti niille, jotka eivät ole tottuneita käyttämään digitaalisia palveluja. Tieto lisää turvallisuutta. Kiitos kuuntelusta.